Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle. Kiitos siitä. Se on helvetin kuuma tuolla ulkona. Joo, ja niin täällä sisälläkin. Se tarkoittaa sitä, että on kesä ja tänään grillataan. Ja tänään grillataan aasialaisia porsasvartaita. Se on vielä vähän turhan kuuma, joten tehdään ensin tämä marinadi. Annetaan tämän sitten lilloa marinadiassa ennen kuin tehdään ne vartaat. Ja possuhan on halpaa ja hyvää. Kävin tuossa lähikaupassa hakemassa ja aivan törkeen upea biitti porsaan ulkofilettä. Eikä tää ole hinnalla pilattu. Tää on alle 6 euroa, puoli kilo. Halpaa, hyvää. Se sitten palasiksi sinne marinadiin, mutta tehdään nyt ensin se marinadi pois alta ja sitten katsotaan siitä eteenpäin. Täällä on kyllä ihan perkeleen kuuma. Joo, mitä me tarvitaan? Rynkkäjyksi me tarvitaan öljyä. Yksi ruokalusikallinen. Voisi käyttää ihan ruokaöljyä, mä käytän oliiviöljyä. Tämmönen ruokalusikallinen. Noin. Ruokosokeria. Yksi ruokalusikallinen. Elikkä 2 teelusikallista. Yksi. 2. Aasialaisessa makumaailmassa on aina vähän hapan imellä meininki, noin. Sitten soijaa. Se korvaa suolan niin sanotusti, niin noin. 2 ruokalusikallista soijaa. 1, 2. Puolikas teelusikallinen anista. Tekitään, että siinä on puolikas. Ja kuminaa, saman verran, 1/2 lusikallista. Noin. Sitten valkosipulia, 1 kynsi, eli 2. Koska mä dikkaan, että siinä on vähän vahvempi se valkosipulin maku. Noin ja. Kärki pois. Tehdään vähän voimakkaampi valkosipuli tähän marinadiin. Mä dikkaan kyllä, mutta se on ihan makuasia. Jos ette halua niin voimakasta valkosipulia, niin laittako niin paljon valkosipulia. Ihan teistä itsestään kiinni. Pistetään pikkasen palasiksi niitä. Niin. Noin. On kyllä kuuma. Joo, nyt tulee reilusti valkosipulia. Se on hyvä asia. Itse dikkaan. Noin. Sitten huumareissa tehdään tästä semmoinen kunnon seos. Tietenkin järkevä tyyppi olisi muussannut nämä asiat ennen noita nesteitä, koska se on ollut paljon helpompaa. Tadaa. Se olisi siinä. Marinadi on valmis. Makutesti. Come on. Emmetin hyvä maku. Wow. All right. Sitten pilkotaan lihat ja lyödään se marinadi. Mä en tätä koko lihaa nyt tule käyttämään, koska come on. En mä näin paljon syö itekseni. Tehdään semmoisia pihvejä ensin ja sitten sen jälkeen leikataan ne palasiksi sitä vartaita varten. Varmaan tuommoinen sentti vähän päälle. Jees. Tuon mä säästän myöhempää käyttöön varten. Noin. Elikkä pihvi. Halki. Ja poikki. Kyllä toi varmaan yhdelle miehelle riittää kertarillauksesti. Kippo. Tietenkin sellainen marinadipussi voisi olla melkein parempi vielä, mutta kyllä ne tässäkin saadaan. Mm.
15 minuuttia on sitten minimi, mitä nämä marinaadissa voi olla. Saa olla huomattavasti pidempäänkin, se on vaan hyväksi näille biiteille. No, ne on siellä. All right, se on siinä. Tämä sitten jääkaappi ja vähän myöhemmin laitetaan se vartaisiin. Täydellistä. No niin, tehdään niille porsaan vartaille semmoinen pähkinäinen kastike. Se on aika paksu pähkinäinen herkkukastike. Sinne tulee yhden sitruunan mehu. Näin, oikein hyvä. Yksi desilitraa rouhittua ja paahdettua maapähkinää. Mä paahdon itse pannulla. Todella hieno tuoksu. Yksi desilitra, no. Puoli desilitra oliiviöljyä. Teelusikallinen ruokosokeria. Piu. Ja yksi valkosipulin kynsi. Vahva apinaute. Väärinpäin. Se on siinä. Okei. Okay. Alkuperäisessä ohjeessa ei laiteta mustaa pippuria eikä korianteria. Minä laitan puolikas teelusikka, musta pippuri ja jauhettua korianteria. Noin. Ja sit se suola. Puolikas teelusikka. Ihan perussuolaa. Hop. Se on siinä. Ja on aivan itsestään kiinni, kuinka karkeaa siitä haluaa. Että haluaa, että siinä on vähän tuosta purutuntumaa vai haluaa, että se on ihan kunnon sosettaa. Maistetaan. Jäätään nätin näköistä, että tähän näyttää. Niin, no joo. Oksennukselta suoraan sanoen. Maistetaan. Todella hyvä. Todella hyvä. Otetaan grilli tulille ja tehdään ne vartat. Hujei! Jahas, vartaita tekemään. Vartat on lillunut vedessä huomattavan pitkän aikaa. Ne ei nyt ihan pehmeeksi on mennyt, mutta epäilen, että ne on kuitenkin vähän kosteutta saanut. Kestää siellä grillissä paremmin, ei pala heti ihan karrelle. Ja täällä on sitten meidän marinadissa lillunut. Tää oli nyt tommonen, no jaa, varmaan hyvä jos puoli tuntia marinadissa. Hieno tuoksu. Kyllä näistä ihan hyvä tulee. Joo, kannattaa laittaa aina 2 tikkua. Ja miksi? Se on niin paljon helpompi kääntää grillissä, niin 2 tikun kanssa. Laita siitä liikkeelle, otetaan tuolta lihakynttä. Siitä läpi. Noin. Ananasta kaveriksi. Sitten seuraava. Ananas. No. Nyt osaa oikein sanoa, että minkä kokoisia vartaita mä teen. Kuinka monta biittiä tulee mitäkin. Laitan 3 tai 4 näitä kaikki. Noin.
valmista tuli, eikä ruveta saman tien maistelemaan tuota noin. Miltä nämä maistuu? Hitokseen hyvältä näyttää. Tää tuolta pari heti kättelyssä tuohon noin. Näitä voi haukata siis suoraan tästä, mutta mä taidan vetää ne kuitenkin näin sivistyneesti tänne lautaselle. No joo, kyllähän nyt tähän jotain vihreätäkin olisi voinut laittaa joukkoon, mutta on tuo keltaista kuitenkin. Ja sitten tämä kaurapurron näköinen setti. Mä laitan sen tuon vähän niin kuin tuolle niin kuin sinappityyppisesti, että mä dippaan siihen. Maistetaan nyt saman tien. Taatusti kypsää ja mehevää. Pyyhkäistäisiin vähän pähkinä shosetta siihen. Todella herkullinen. Kyllä. Tää toimii siis. Mä laitoin tähän pähkinätahnaan pikkasen chiliä, koska mä olin yllättynyt siinä alkuperäisessä ohjeessa. Ei mitään chilistä ollut puhettakaan, mikä on hassua, kun puhutaan kuitenkin aasialaisesta ruoasta. Mä laitoin sinne chiliä, jotta siihen tulee vähän potku. Mahtavasti nämä maut tukee toisiaan. On hapanta, on suolaisuutta, on erittäin hyvä tasapaino. No niin, siinä oli kesän ensimmäiset vartat grillattu. Todella onnistunut setti. Aasialaiset porsaan ulkoville fartat. Fartat. Come on. Mä oon vähän kesäterässä nyt jo. Mutta ei se mitään. Syökää hyvin. Oh yeah. Fartat, mitä vittu.